Valmiin MacBook-telakan voisi tietenkin ostaa kaupasta, mutta missä siinä olisi hauskuus? Tänään rakennetaan sellainen itse, katsotaan paljonko säästyy rahaa ja ennen kaikkea tuleeko tästä oikeasti käyttökelpoinen vai täydellinen fiasko. Morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt tänään olisi semmonen ajatelma, että duunataan MacBook Air M5. Tää on tämmönen 13-tuumainen MacBook, niin tehdään semmonen telakka pöytään. Eli mulla on semmonen pöytä, missä on paksu pöytätaso, niin mä ajattelin, että mä teen semmosen, minkä saa kiinnitettyä tähän pöytään suoraan kiinni. Ja mulla on piirustukset täällä päässä suurin piirtein millainen se tehdään. Eli vähän sitä mukaan. Mä kerron tällä videolla, minkä takia mä nyt tämmösen meni hommaamaan. Mutta se tulee myöhemmin, millä tavalla mä perustelin itselleni tommosen järkevyyden. Mutta anyway, tämän verran tässä on niinku osto-osa, että täällä on tämmönen 7/1 Baseuksen tämmönen telakka. Eli tarkoitus olisi tehdä tästä MacBook Airista semmonen, että mulla on 4K-näyttö ja näppis ja hiiri pöydällä valmiina. Ja sitten mä tuun tän kompuutterin kanssa, painan sen siihen telakkaan. Ja sit se yhdistyy automaattisesti siihen näyttöön ja hiireen ja näppikseen. Ja sitten mahdollisesti kaikennäköisiin muihin juttuihin. Eli täällä on HDMI-lähtö, USB-lataus, USB-C-lataus, eli tämän saa sitten samalla ladattuakin siinä telakassa. Ja sitten on USB-A-lähtö ja SD-muistikartin lukija. Sitten tää on ihan basic tavara. Sitten mä hommasin tämmösen magneetti USB-C liittimen. Sitten tää tulisi niinku siihen telakkaan kiinteänä kiinni. Jos mä vaikka tän haluan ottaa johonkin reissuun mukaan, niin mä voin ottaa tämän kiinni. Et se ei tuu siihen. Ja tää on sillä ihan kätsy, että tää varmaan säästää myöskin tän MacBookin näitä USB-paikkoja jonkun verran, että tää yhdistyy tuohon tollaan ja voi ottaa tollaan irti. Ja oon testannut tän setupin jo, että tää lataa ihan normaalisti tän kautta, tän magneettiliittimen kautta ja data kulkee ja HDMI toimii 4K:na ja kaiken näköistä tämmöistä. Mutta tarkoitus olisi tämmöistä jämävanereista duunailla siihen semmonen telakka, missä olisi sitten niinku sisäänrakennettuna tää USB-liitäntä. Tää olisi normaalisti aina sitten niinku kotona tämä. Sitten ei tarvitsisi mitään muuta kuin lyödä läppäri siihen kiinni ja niin päin pois. Automaattisesti se yhdistyy siihen 4K-näyttöön ja tämmöiseen. Tämähän on muuten niinku hyvinkin pätevä laite. Tässä ei ole mitään tuulettimia eikä mitään, että tämä on passiivisesti jäähdytetty. Toisin kuin mun vanha pöytäkone. Anyway, ei mitään. Aletaan väkästelee ja ihmettelee. Ja jos et ole viettänyt kanavaa, harkitse sitä nyt. Ihan ekaksi mä ajattelin teippailla tänne tietokoneen noin portit kiinni. Ja itse asiassa mä ajattelin teipata tämän kokonaan ympäriinsä, että ei mene mitään pölyä tonne tietokoneen sisään ja pysyy liittimet ja kaikki pölyttömänä. Tässä kun joudutaan puista pölyä touhua. Eli tässä MacBook Airissähän ei ole 2 USB-C:tä ja onko tästä joku Thunderboltti. Eikö tää oli MagSafe? Niin nääkin on Thunderboltteja.
Ja sitten on Applen toi MagSafe. Sekin on semmoinen magneettilatausysteemi. Ja sitten on kuulokeliitäntä. Siinä on ainoat liitännät, mitä tässä on, niin tuolla samalla tuolla saa sitten vähän lisää noita liitäntöjä. Mä luulen, että tää on aika hyvä. Taidan laittaa tuohon vielä yhden setin tapee. Ihme, tuohon saadaan anka sitten mitään pölyä. Jep, nyt on MacBook suojattu. Pysyy liittimet auki. Täällä on tosiaan kuulokeliitäntä pelkästään täällä toisella puolella. Tää kuulokeliitäntä jää sitten siinä telakassa niin kuin ylöspäin. Jep, tää tuli hyvä. Eli mulla on tämmöstä, täytyy kohta mitata, muistaakseni 9 millistä havuvaneria. Tää on jäänyt tuolta retkiauto Prokkiksesta vähän niin kuin yli. Tässä voisi olla itse asiassa ihan sopivat muodot. Eli tästä se tulisi niin kuin pöytään kiinni ja hetkinen, tästä, nämä on siis ylijäämäpaloja, havuvaneria. Havuvaneri on halpaa, paljon halvempaa kuin koivuvaneri. Tämä ei ole lainkaan niin siistin näköistä kyllä niin kuin katsella, mutta ajattelin, että jos tämän maalaa, niin kai se siinä menee. Joo, paksuus ei ole yhtään varma. Tämän tarvii sitten 2 piisaa tuohon väliin. Mulla ei nyt oikein varmuutta, millainen mä tätä rupean tekemään, mutta ruvetaan piirtelemään jotain. Katsotaan, tää on nytkin jo ihan pölys. Ihan hyvä, että suojasi. Joo, katsotaan tän suurin piirtein keskelle ja suoraan. Millitonne, niin sit se on tosi jee. Toi tarkkuus saa riittää. Noin paljon vinossa toi reuna. En ymmärrä. Toi on niinku toi on nyt suorassa. No, onko se niin tarkkaa? Sitten. Tämähän on niinku ajatus tästä painaa kiinni pöytään. Tarvitaan tänne tämmönen. Ei tästä tietenkään tummi. Joo, tommonen me tarvitaan siihen koloksi, mutta tietysti me tällä, että kuinkahan pitkä sitten tarvitsisi olla sillä, että taisi hyvä, että tämä pääsi tuulettua hyvin, jos se vetäisi tosta jotenkin. Hyvä, kun mä piirsin vielä tälle nätemmälle puolelle. Noi viivat. No, ei se mitään. Mietitään. Olisi kiva ehkä tuossa suurin piirtein samalla kulmalla nää. Mä en tiedä, mahdaanko mä saada näitä. Mulla on huono pistosaha, että mahdaanko mä saada sitä pistosahalla tehdä. Mä luulen, että mä teen kulmat vähän loivemmaksi tähän. Joo, taas täältä joku. Saataisiko me tuolla semmoset netit kulmat siinä? Voi olla. Merkataan me oikein joku paikka oikein. 25 senttiä tohon, tonne. 2 kons. Sipi supi. Mä ajattelin tohon. Tää on varmaan semmonen pyöräys, mille just pääsee vielä tuolla pistosahalla. Sitten otetaan, me tarvitaan tällä epäin sitten seuraava. Kun tää näyttää nyt jo, niin nyt jo jotenkin epämääräiseltä tää meikäläisen kuviointi. Sitten tarvitsisi tosta lähteä noin päin. Saadaan samalle korkeudelle suurin piirtein. Ja tosta sitten viivaimella vedetään nää. Jaa, en tiedä. Tuleeko tästä ihan kamalan näköinen? Tää olisi niinku sen, no jokainen voi ajatella. Tää tulisi niinku 2 tommosen väliin. Niin saakohan toi. Sitä ei viittisi kauhean syvälle laittaa sinne. Ihan vaan siitä syystä, että toi passiivijäähdytys toimisi sitten vielä. Saadaanko me tosta samanlainen? Ja saadaan. Periaatteessa riittäisi tostako. Joo, tähän tulee nyt vähän hukkapalaa, kun ei jaksa miettiä niin pitkälle tätä, mutta täräytetään noin tästä ruuveilla yhteen ja sitten sahataan tämmöinen piitti. Ja sitten meidän ei tarvitse tähän muuta tehdä muuta kuin tänne nämä välihommat. Joo, sahaillaan tässä välissä vähän. Nää vähän niin kuin yhteen nämä biitit, niin saadaan sitten sahattua ehkä. Oho, toi tuli läpi. No, ei se mitään. Saadaan sitten sahattua ehkä toi noin 2 samannäköistä piittiä. Hitto, miksen mä... No ei nää kyllä jää mikään piiloon, mikään osa näistä.
Joku saattaa tunnistaa tämän pöydän vanhemmalta videolta. Eli siltä mieltä, missä perustettiin pop-up-ravintola. Käykää katsoa sekin. Sekin saattaa herättää myötähäpeätä, niin kuin tääkin video. Mutta ei mitään. Nyt on tää niinku yhtä puuta. Sitten koetaan sahata vaan viivoja pitkin, niin saadaan niin sanotusti päädyt sille. Saadaan päädyt tolle telakalle. Ongelma tässä vanhassa Einhellissä, että tää rupeaa aina sahaa, jos on vähänkin paksumpaa tavaraa. Ne rupeaa sahaan aina tällä jotenkin vinaa. Ihan sama, millaisen terän laittaa, niin paksuja tavaroita tällä ei pysty sahaamaan, mutta nyt tarvis tähän sitten suunnitella, että paljonko tänne jättää tavaraa. Tämähän jää kokonaiseksi tämä osa, mutta tämä takapuoli, niin sitä täytyy vähän katkoa, mutta mä en tiedä oikein mihin kohtaan se olisi sitten hyvä. Jos ajattelee, että tämä uspihässäkkä tarvii ton verran, olisiko sen tommonen joku. Sitä täytyy nyt vähän arvuutella, että mikä voisi olla sen sopiva. Tällä kun kustomina tekee, niin se voi olla ihan mikä vaan. Tämä on vaikka 4 senttiä tosta noin. Kai se piisaa. Muistakin saman verran täällä suurin piirtein 4 senttiä ja 4 senttiä. Niin sitten saisi 4 sentin soirosta tehtyä nämä kaikki. Joo. Nyt tästä ei oikein voi sanoa, että tästä tulee hyvä, mutta kyllä tämän kohtaan viimeistelee vielä. Toi pistosaha on kyllä semmoinen, että se ei sillä on hankala ajaa ihan viivaa pitkin, kun se lähtee vetämään. Että mä nyt pistän tuon pistosahan piikkiin tähän hommaan, että tulee niin kamala, mutta it is what it is. Eli saadaanko me toimittaa nyt sitten tuosta 7,5 senttiä. Tämä ei ole ihan tuosta kohtaa. Otetaan tuosta 7,5 senttiä. Eli tämän saisi vetää poikki. 7,5 sentin kohdalta. Tuosta kohtaa, kun se on sama mikä. Meneeköhän tää nyt oikein? Tarvittaisi melkein suora kulma. Katsotaan, löydänkö mä. Joo, löytyy. Tää saa kelvata tähän tarkkuuteen. Tämä pois. Jäädään nääkin pois, ettei pölyä. Otetaan tää veksi, tämä suiru. Ja sitten tehdään tänne 4 senttiä. Taidan sen verran tainoin vielä toi fuskata, ettei viittis pyöristää niitä. Tässä lähtee sitten tosta kohta vasta. Katon nyt. Ei. Toi just kun toi toinen, se leikkaa niin vinnaan tätä. Niin toinen puoli on ihan, tää puoli näyttää ihan jees. Menevä. Tää puoli on sitten tämmönen. Ihan hirveän näköinen. No, anyway. Nyt täytyy kerätä ajatuksia. Paljonko 4 sentin soiroa tarvitaan? 30 senttiä. Sitten tohon. Tuo riittää 15, 60 senttiä. Saadaan se tosta. Kyllä, tää on 70 senttiä. Me saadaan tästä vedettyä 4 sentin suiru tonne noin. Eikö me tarvitaan sitä tuplana? Saako tästä 2? Saako tästä 2? No just saa. Jep, eli tästä näin sahimaa. Omat haasteensa tulee tietenkin jo tästä sahaa. Vaikka kuinka piirtäisi suoraan viiva, niin ei meinaa suoraan saada tällä sahalla. Olisiko kellään mitään vinkkejä? No eikä me sillä vedetä sitten kuitenkaan.
Olisiko se siinä? Vedetään tolla. Joo, tää alkaa hahmottua. Tänne tulee tommoset piitit väliin. Jep. Tän mittaisia 2 kappaletta. Sitten tohon piisaakin ton mittaiset. Olisiko se näin? Näitä tarvitaan 1, 2, 3, 4. Jep. Millainen tästä mahtaa tulla? Saa samalla ton päänkin suoraksi. Ehkä. Jep. Onkohan tossa joku merkki? No on varma. Saisikohan niitä 4 ajettua tällä? Alright. Joo. Eli siinä alkaisi olla osat nyt valmiina. Tohon tulisi noita, tohon tommoset. Millainen tää pää näin vinoa? Mä en sitä ainakaan sahannut tollain. Ei. No, millainen tää voi olla mahdollista? Näistä tuli näin. Eri mittaisia. Vaikka koneella veti. En tiedä mahtaako tätä rakennelmaa enää kitti ja maali pelastaa. Epäilys on vahva. Jep. Mä taidan leikata ton nyt tosta ekaksi pois. Se oli siinä. Eli tänne tulee tämmöset palat. Otetaan tähän nyt tällainen noin suurin piirtein siihen paikoille. Eli tonne väliin se pitäisi loksahtaa ja tää tulee niinku pöytään kiinni täältä. Ja tää paksumpi osa makaa siinä pöydän päällä. Tähän pitäisi tästä nyt sitten niinku, vähän niinku rakentua sillai niinkin helposti, että painaa nää vaan tähän kiinni. Tää paksuus on tietenkin enemmän kuin tää MacBook Airin paksuus. Mutta mä ajattelin, että mä pistän nyt tänne niinku tonne väliin sitten liimaa huova, mikä sitten suojaa vähän tuota maalipintaakin tosta ja näin. Ei muuta kuin etsitään sopivat ruuvit ja aletaan kokoamaan. Voisin nyt vielä demota nämä kaikki osat, että siinä on, mistä tätä ruvetaan väkästelemään. Joo, siinä mittaan kun koitetaan ruunata. Oh no. Oliko tää vähän pidempi toi ruuvi? Oli. Tietenkin. Joo. Siinä oli vähän pidempiäkin ruuveja samassa kasassa. Ei ole hyvä. Ei ollut tarkoitus tuohon pöytään saakka vetää. Joku oli tehnyt jäynä. Mä nyt koitan tätä niin sanotun näkyvän puolen sivun tehdä semmoiseksi, että siinä olisi ainakin noi palat olisi kohtuu nätisti. Jos tätä nätin meinaa saada, niin joutuu kyllä aika paljon kittailemaan. Tietenkin nykypäivänähän jengi tekisi tämmöisen jollain 3D-tulostimella aika nopeasti. Ja tulisi kerralla hyvä ehkä. Ja vaikka niissäkin joutuu jotain protoja tekemään.
Mulla on semmoinen vahva kutina, että mulla loppuu just ton mittaiset ruuvit kesken. Ei oo totta. Kyllä näin kävi. Ruuvit loppu kesken, mutta tehdään tästä vielä semmonen. Kokeillaan nyt tässä vaiheessa, että onko tässä mitään mahdollisuuksia onnistumiseen. Joo, löytyy. Tää saa kelvata tähän tarkkuuteen. Tämä pois. Jäädään nääkin pois, ettei pölyä. Koko setti sitten kiinni näillä. Jumaleissa, mutta on rivon näköinen. Joo. Mä painan ton nyt tohon väliaikaisesti kiinni. Mä voin kitata sitten nää ruuvinreiät kyllä. Ei, tohon mä voin käyttää noita pidempi. Täytyy hakea kaupasta sopivia ruumeja. Noi, tää on nyt tää. En tiedä. Tuleekohan tää ikinä käyttää. Mutta pointti on se, että se tulee tähän tälläin. Ja tää tulisi niinku sitten pumps. Tämähän on nyt väljäko. Täällä ei ole niitä huopia vielä, mutta en tiedä sitten. Huhhuh. Mä taidan nyt purkaa tän ja kattoo sitä huopaa. Nyt tarviikin sitten vähän mittailla. Eli, hetkinen, mikäs pala tää? Mä taisin innossani tehdä näitä 5. No, anyway. Katsotaan, mittaillaan vähän tätä. Tää on 11 ja, onkohan tää 11 ja 4. Ja tämä sitten taas on, tää on sen 18 suurin piirtein, kun 9 millin vaneria, niin katsotaan, jos saatais, mulla on ainakin yhdenlaista huopaa jäänyt kans tosta retkiautoprokkiksesta jäljelle, niin mä katson, jos se olisi sopivaa. Nyt löytyy jotain huopaa. Mä tähän jo vähän kerkisin sovittelee. Tää on siis tämmöistä niin sanottua verhoiluhuopaa. Tällä mä sen siihen ajattelin liimata. Tää ei välttämättä ole ihan vielä tarpeeksi paksua. Tän tarvitsisi olla kyllä nyt tussi. Noin ikään. Ei. Niin juu, tää täytyy tänne taittaa. Jaa, siitä kai sitten. Mä ajattelin nyt liimata kumminkin tän tähän. Sitten mä saan vähän paksuutta jollain. Sitten jotain vielä väliin varmaan. Saa sitten semmoisen fit like a glove. Mä oon tässä nyt 15 minuuttia etsinyt sitä liimaa. Eikä se taida löytyä. Mä yritän jatkaa hakemista. No niin, löytyyhän se liima. Olisi tarvinnut vaan tosta toista piitistä tehdä toi malli tähän vastakkaiseen huopaankin. Eihän sitä sitten huomannut. Mutta eiköhän me se tosta saada kohtuu iisisti. Tää tuleekin tänne. Taidaan leikata ton palan tosta ensin pois. Sitten vasta sovittaa sitä tonne. Tää ei oikeastaan tarvitse sellaisen niin kauhean jämptikään. Mieluummin vähemmän jämpti, että tää ei liimaudukaan ihan kohilleensa, niin ei rupea sitten panttaamaan tuo välissä. Nyt tulee kyllä sen sortin paskartelua, että voi god damn. Jep, tulee sitten tänne takapuolelle näin. Ei mitään, mä liimaan sen. Siihen on nyt liimattu toi huopa. Koe sovitetaan tätä. Tärätetään tosta jollain ruuveella tää nippuu. Noin. Täällä on nyt niinku huopa joka puolella. Sitten testataan, millainen tää soveltuu tänne. Hitto ei muuten huono. Tossahan on noin kummijutut, niin olisi tannut siitä tietenkin mitata toi paksu. Siinä se sitten onkin jo, että ei näe kunnolla. 13 ja sitten 3.
Testataan. Ei hemmetti, tää on ihan... Tää on ihan niinku... Tää ei liiku mihinkä täällä. Nyt kävi kyllä munkki. Sitten. En olisi uskonut. Sitten meidän tarvii jollain lailla mitottaa toi portin paikka vähän sinne päin. Elikkä missä se portti nyt on? Tuolla. Eli meidän täytyy sitten tehdä sille toi paikka tonne. Se ei tietenkään ole ihan keskellä paksuuden suhteen. Ota tosta tuo. En mä leveyttä rupea hakemaan tämän mitan vaan nyt kun on takin 58 milliä. Eli otan tästä tää auki taas. Vähän liimautu näköjään kiinni. Nyt tulee vähän sellaista tarkempaa hommaa. Tähän saakka oli tällainen niin kuin tuuman tarkkuudella saatiin tehtyä. Mutta nyt tarvitsisi tälle kehitellä paikkaa. Sanoinko mä 58 milliä? Varmaan. Tossa ja en tiedä millainen noi tyhjän kirjata. Mä laittaisin sen tuohon, kun saan mä sen tästäkin katsottua. Missä kohtaa sen paikkaa? Aika tarkkaankin. Mä en näe mitään, kun paistaa valo päin. Kyllä, tohon kohtaan. Kuinka paljon tää nyt sitten tarttisi tohon? Mä voin tosta ottaa. Mä ajattelin, että mä laitan tän kuumaliimalla kumminkin kiinni tän kulman tänne. Ton verran. Toi. Tätä tarvis tommonen pala siis ottaa veksi. Joo. Ei kai siinä mitään, kun mä nyt ihan turhan takia liimasin tämän tähän. Tän saa ottaa tästä veksi. Tämän taas on mulla terävää puu. Tää on muuten pirun sitkeätä tavaraa tää verhosuopa. Mutta sitten näppärää, kun tää venyy. Jossain kohdissa on tietenkin näppärää. Tässä se ei tarvitsisi venyä yhtä. Jep. Eli mä nappaan ton piitin irti ja onko mä noin syvälle ajanut? On tossa. Tosta toi pala pois. Mä otin nyt tosta teipin tosta USB-portin kohdalta veksi ja pistän tää magneetti USB-C-liittimen siihen ja testataan. Kyllä, se siihen sopii, mutta pääseekö mä liimaamaan sitä sillä lailla, että toi varmasti tulee niinku oikeaan kohtaan. Sepä se. Riittääkö toi tarkkuus, jos mä vähän painan sitä tonne? Painan tonne vaan kuumaliimaa. No, kokeilemallahan se selviää. Mä otan koittaa pelkällä tuolla kuumaliimalla saada sen sillä lailla, että se pysyy siinä sillä lailla kivasti. Mutta myöskin sillä lailla, että mä liimaat mäkkiä tohon noin. Mitä sanotte? Tuleeko toi pysymään tuolla? Ja mä ajattelin sillä, että mä olisin saanut sen sillä, että nyt ei parannekään liikuttaa yhtään. Ajattelin sillä, että mä olisin saanut sen tosta noin aina nypättyä vekstaa uspia. Pois sen saa kyllä. Ei saa takaisin purkamatta tätä koko rakennelmaa, luulisin. Mä taidan lyödä nyt tämän kannen kiinni tähän, niin sit se... Oh no, fuck. Kannen kiinni, että se sitten jotenkin hakisi paikalleensa sen sitten. Kohtaan tää selviää, millain tää käy. Vedetään tosta vaan kiinni. Meinasin vetää tosta. Siinä ei olisi naarattanut. Joo, se on siinä nyt kiinni. Antaa liiman kovettua. Eli mä nappasin nyt ton kannen vielä auki. Katon nyt vähän millain toi liima on levinnyt tonne aika hyvin. Tää on kyllä ihan niinku yhtä puuta. Niin mä ajattelin, että mä teen tähän sillä, että mä teippaan vielä tämän liittimen. Teen vähän viimeistelyä tälle hommalle, ettei mene tänne pölyä ja näin. Mä vähän hivoskelin tästä näitä pahimpia paikkoja ja mä ajattelin nyt kun täällä on ruuvireikiä niin pirukseltaan, niin ajattelin niitä vähän kittailla ja muutenkin tää vaneri ei ole ihan priimaa. Että vähän sillä, että jos tän meinaisi vaikka maalata, niin tulee parempi, kun mä vähän kittailee ehkä. Katsotaan. Joo, vähän on
järeä lasta näihin piiperryksiin. Eikä tästä kitistäkään oikein ole tietoa, että millaista tämä mahtaa olla. Tämä on kans ainakin pari vuotta vanhaa. Sitten koittaa kitata sillä, ettei kittaa noita ruuvin kantoja. Mä ajattelin tämän nyt tehdä semmoiseksi vielä, että tämän saa auki, että kun mä en ole ihan 100% varma, että toi liitin tuolla pysyy paikallaan. Se näytti kyllä aika hyvin liimautuvan tuolla kuumaliimalla. Se saattaisi olla ihan jees, mutta en ota sitä riskiä, että täytyy sitten vaan noi kittaukset vähän ottaa auki. Tää jää takapuolelle sillä seinää päin, että sitä ei kukaan näe. Tästä voisi ehkä noi reijät tuolta kitata umpeen. No ehkä vähän paremman näköinen. Tien noista sitten. Vedetään nekin sitten mukamas umpeen. Joo, tää on aika raffia noin pintaa tommonen havuvaneri muutenkin, ettei tää nyt ihan, ei tästä nyt mitään kauhean ihmeellistä saa, vaikka kuinka kauan aika hieroisi tätä. Täytyisi ylikitata vallan ja varmaan hio parin kertaa ja enkä tiedä, kai tää ihan legit on vielä tää pari vuotta vanha filleri. Jep, nyt annetaan ton kuivua. Sitten vedetään vähän maalia päälle ja sitten päästään testaamaan valmista tuotetta, jos se on vielä silloin kunnossa. Vähän sillä houkuttelisi kyllä toisaalta kitata nää umpeen. Tähän tulisi sitten vaan tänne niin kuin parilla ruuvilla siihen pöydän reunaan kiinni. Niin olisi nyt fiksumman näköinen, kun siinä ei ole näitä systeemin avausruuveja, mutta kyllä se varmaan on parempi pelata varman päälle, että jos se sattuu aukeen sen liitin sieltä, niin sitten saa sen helposti auki ja fiksattua paremmin sen. Ja sitten just, että jos sattuukin haluamaan joskus tämän mukaan, niin kyllä sen tuolta nypättyä saa tämän pois. Mutta et saa takaisin sille muuta kuin purkamalla tämän. Niin. Ja jätetään sitten tommonen, että sen saa tarvittaessa purettuakin. Nyt on filleri kuivunut. Mä vähän hivasin näitä. Mä maalaan tämän purettuna. Tuon mä teippasin tosiaan tää portin vielä. Tossa hioin ja maalaan tän, niin ei mene sinne mitään shittiä. Ei muuta kuin suttaamaan seuraavaksi. Ai että kun siitä tulee hyvä. Jos jotakuta katsoja hirvittää tää viimeistelyn taso, niin mä oon sillä ajatellut, että tehdään semmoisella viimeistelytasolla, mikä Arttu Harkille kelpasi ratulaohjelmassa. Elikkä jos tiiliskivellä vähän hivasee ja siihen maali päälle, niin siitä tulee hyvä. Mutta ei mitään hei. Arttu Harkille terveisiä. Hyvä ohjelma oli. Ja maalinahan tietenkin käytettiin. Tää on varmaan Tokmannin tai Puuilon joku tarjous musta talomaali. En tiedä, on ihan älyttömän paljon mustaa pigmenttiä tässä, että tuolta kun menee hakemaan jotain NS premium maalia, niin joutuu vetämään moneen kertaan, mutta tässä on niin paljon tätä mustaa pigmenttiä, että tällä saa melkein, yhdellä laakilla vedettyä. Oikein hyvä maali. En tiedä saako vaan mistään enää. 2 piittiä, niin saa kuivua sen aikaa, että voisi vaikka käydä mato-ongella sillä välillä, jos vaan löytyy mato-onkivehkiä. Tässä maalin kuivuessa mä voisin vähän kertoa siitä, minkä takia mä päädyin tämmöiseen MacBook Air-tietokoneeseen. En tosiaankaan ole siis mikään Apple-fanipoika. Jollain lailla on ollut tosi hankalaa niiden kanssa toimiminen Applen tuotteiden kanssa. On lähinnä Android-juttuja käytellyt ja PCtä. Ja tähän saakka on videoita editoinut PC:llä. Niihin taisi mennä viime vuonna tietokoneen päivityspalikoihin melkein 900 € rahaa. Nyt tämänhetkisillä hinnoilla, jos nyt menisi tekemään samanlaisen koneen, mikä mulla oli, niin se olisi varmaan joku 1 000 € plus siihen näytöt ja näppikset ja hiiret.
Että varmaan joku 1300–1400 € maksaisi tällä hetkellä se kone, mikä mulla oli. Mutta se hyvä puoli se itse väsätyissä koneissa, että niissä komponenteissa on tosi pitkät takuut, että on jossain prossussakin saattaa olla 5 vuotta takuu. Toisin kuin tuossa MacBookissa, siinä on vuoden takuu, mikä on ihan älytöntä, että ei mitään järkeä. Vuoden takuuta, mutta anyway, no mä sain sen tietokoneen myytyä, tilasin sitten ton MacBookin tilalle, niin mulla on siinä semmoinen ajatus, että nyt toi MacBook kestäisi sen 10 vuotta. Se pyörittää tosi hienosti tuota DaVinci Resolvea, millä mä editoitin ohjelmia. Päälle tonnin kone, PC, niin ei se pyöritä niin hyvin DaVinci Resolvea, kun niihin 4K-matskut heittää sisälle, niin se vaan puutu. Nyt toi MacBookin kanssa niin ei ole ollut mitään ongelmia. Ei ole ollut niinku puhettakaan, että puutuisi. Niin mulla on nyt semmoinen plääni, että mä tosiaan teen tämmöisen telakan. Niin mulla on nyt sitten se MacBook, niin mä saan se heittää siihen telakkaan. Mulla jäi siitä vanhasta koneesta 4K-näyttö, minkä mä ostin viime vuonna. Näppikset ja hiiret on siinä telakassa kiinni. Sitten siihen saa kameran ja kaikki systeemit siihen telakkaan valmiiksi. Ja lataukset tulee kaikki siitä suoraan sitten telakasta. Niin mulla oli alun perin semmoinen ajatus, että jos mä ostaisin jonkun läppärin siihen PC:n kanssa. Mutta sitten tuli ongelmana se, että jos mä vaikka haluaisin samaa projektia DaVincissa editoida jossain muualla kuin siellä tietokoneella, niin mun täytyisi aina se kopioida sitten kovalevyn kautta mukaan. Ja tehdä tällaisia projektijuttuja. Tai siis tehdä näitä projektitiedostoja useampia, niin mä ajattelin, että se on helpompi, että mulla on se siinä yhdellä koneella. Mä voin ottaa mukaan, jatkaa sitä projektia vaikka jossain muualla kuin kotona. Ja sitten kun mä tuun kotiin, niin mä vaan lykkään sen sinne. Mä saan ison 4K-näytön käyttöön ja kunnon näppiset ja hiiret. Mä pystyn editoimaan kotona ihan yhtä lailla kuin reissussa. Samalla koneella. Ei tarvitse siirrellä niitä tiedostoja edestakaisin. Niin tämmöinen ajatus mulla oli, että mulla olisi ollut ensin, että mä hommaisin läppärin. Mutta sitten kun mä rupesin katsomaan niitä läppäreiden hintoja, mitä ne maksaa. Ja sitten se, että kun mulla ei oikein toi pöytäkonekaan ole semmoinen, että se pyörittää kunnolla. Ja sitten mä ChatGPT:ltä kyselin, että annoin omat koneen speksit ja sitten vertasin sitä MacBook Airia, että millaisia DaVincia pyörittää 4K-tiedostoja, ja se väitti, että se pitäisi pyörittää paremmin. Ja kyllä se näköjään ChatGPT tällä kertaa oli oikeassa. No, mä sain siitä tietokoneesta jotain, ei tietenkään samaa rahaa, mitä toinen nykypäivänä sen kokoaminen on maksanut, mutta suurin piirtein saman verran, mitä se mulle tuli maksaa, koska komponenttien hinnat on noussut niin paljon tässä vuoden aikana. Että nyt joutuu laittamaan muutama satkuun lisää rahaa, että sai sen MacBook Air. Mutta nyt mulla on mahdollisuus kotona reissussa samalla koneella. Mä saan siellä, mulla on teräinen muisti tuossa MacBookissa, niin sinne sopii kyllä projektitiedostot hyvin ja näin. Nyt on tässä pari-kolme viikkoa peuhannut sen koneen kanssa, niin on kyllä tyytyväinen, vaikka onkin Apple-tuote. En ole niitä pitänyt kyllä kauhean ihmeellisinä, mutta yllätyin, että on niin tehokas kone kuitenkin tuohon hommaan. Sehän on niin kuin ilmeisesti ton DaVinci Resolven kanssa aika hyvin tulee juttuun, että se on aika hyvin optimoitu siihen. Mutta hei, tässä oli tämä itselleni perusteltu. Itselleni näin mä tämän perustelin, että on järkevämpi, että on yksi ainoa kone. Ja sitten sitä samaa konetta pystyy käyttämään. Ja nyt mä oon sitä kokeillut se USB-telakan kanssa, niin se toimii kyllä tosi hienosti, että läppäri vaan kytkee siihen USB-dokkiin, niin sitten alkaa homma tykittää sillä isolla näytöllä ja editointi on paljon helpompaa kuin on iso screeni. Mutta sen ihmeistä pinöimättä käydään katsoa, millainen sitten tuli tuosta Homemade-telakasta. No niin, ja tervetuloa takaisin Köntsätupen askartelu-paskartelukerhoon. Eli se saa luvan olla tarpeeksi toi kuivunut. Tämmönen siitä nyt sitten tuli. Mä nyt demoon vähän millainen. Se tulee niinku pöytään kiinni, se tulee tänne. Täältä sivusta tulee kiinni suoraan kiinteänä pöytään. No, en mä tiedä. Siitä tuli nyt taas vähän semmonen niinku tekijänsä näköinen. Mutta hei, ei mitään. Jos rikkasit tästä erikoispuuhastelusta, tää oli vähän tämmönen high-tech meets low-tech
kötöstely, niin pistä kanava tilaukseen, tykkää, kommentoi, miten sä olisit tämän samanlaisen rakennelman kötöstellyt. Tämmöisiähän saisi semmoisen telakan tuohon niin valmiinakin. Siinä oli muistakin sillä lailla, että siellä oli USB-C tuli perästä. Niin se maksoi noin 200 €. Että nämä nyt sitten nämä palikat, mitä tähän tuli kustantaa, jos ei näitä lasketa, niin se USB-telakka ja toi magneetti USB-C niin kautta Thunderbolt, niin ne maksoi varmaan joku vajaa 40. Että tein itse ja säästin taas. Ei mitään. Kiitos. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!